Peikothan ovat osa Skandinaavien kansantarustoa, mutta ennen vanhaan uskottiin, että kaikki peikot ovat pahoja. Ihmiset kuvittelivat peikkojen ulkonäöltä ehkä ihmisen kaltainen, mutta kovin karvainen. Oikein iso pää ja iso myhkeä nenä, isot korvat ja syyliä kaikkialla. Peikot eivät siis olleet kauniita, eivätkä myöskään ystävällisiä. Me aloitimme kauan sitten. Äitimme on oikeastaan peikkoäiti. Hän aloitti vuonna 1952. Ja tietysti Johannes ja minä vietimme varhaisvuotemme peikkoverstaassa. Ja kyllä me olimme osatekijä muuttamaan ihmisten käsityksiä peikoista. Ja meillä on nyt vielä paljon työkenttää tällä mantereella. No hei, pidättekö peikoista? Kuka täällä tykkää peikoista? Pankaa kädet ylös. Pidätkö sinä peikoista? No okei, kaikki tykkää peikoista. Ja nyt tässä on toinen kysymys. Onko täällä ketään, joka pelkää peikkoja? Vähäsen? Onko kukaan teistä nähnyt peikkoja? Ihan läheltä. Tässä on herra Kuono. Hänellä on oranssivärinen tukka ja tummaruskea nenä. Kuono, herääpäs nyt. No Kuono Peikko, tervehdi nyt näitä lapsia. Voi, tukkasi on ihan sotkuinen. No minun tukkani on ihan hyvin, jätä se nyt rauhaan. Herra Kuono on matkustanut paljon. Ehkä voisin kertoa teille vähän tarinoita nuoruudestasi. Muistatko kerran, kun... Hei... Kuono, anna minun nyt kertoa vaikka vain yksi pieni tarina. No tuo oli hänestäkin hauskaa, oikein hauskaa. Olin aina kuullut peikoista ja ne olivat aina pahoja. Ellet ollut kiltisti, ne ottivat ja veivät sinut pois. Mutta koska siellä oli paljon pahoja peikkoja, niin ajattelin, että siellä täytyy olla hyviä joukossa. Ja yhtenä päivänä, kun tein koiria ja kissoja, rautalanka vääntyi käsissäni joksikin muuksi. Laitoin sille naaman ja kädet ja jalat nahasta ja niinpä siinä olikin peikko. Peikoissa on jotakin taikaa. Meidän firmamme Oy Fauni valmisti ja myi paljon peikkoja, yli 1 000 000 peikkoa vuodessa niihin aikoihin. Ne kaikki tehtiin käsityönä. Siitä kasvoi aika iso liikeyritys noin 20 vuoden aikana. Sehän alkoi siitä, kun peikkoja tehtiin käsityönä ihan niin kuin keittiön pöydän ääressä ja kasvoi niin, että lopulta meillä oli yli 200 työntekijää. Ja sitten kävi niin, että ihmiset alkoivat tulla sinne, missä olimme ja missä peikkoja valmistettiin. He halusivat nähdä sitä. Me hankimme luvat ja avasimme kahvilan yleisölle ja niin Johannes ja minä olimme showbisniksessä. Vedimme peikkopuvut päälle ja huvitimme peikkometsän vierailijoita peikkoshowlla. Ja niin tuosta pienestä alusta kehittyi silloin yksi Suomen suositumpia turistikohteita. Meillä oli yli 100 000 vierailijaa vuosittain. Tässä on kuvia vanhasta peikkometsästämme Suomessa. Tämä on Timppa merimiespeikko ja hänen oma laiva, aidosta puusta veisetty tukeva paatti. Tässä runoilijapeikko Torniokan kivitorni, paikka missä hän saattoi rauhassa ajatella ja mietiskellä asioita ja kirjoittaa runoja. Ideahan oli se, että lapset ja aikuiset pääsevät lähelle katsomaan kaikkia rakennuksia, jopa mennä sisällekin ja nähdä kuinka peikot elävät. Tämä on tärkeiden päätösten pöytä, jonka ympärillä Edward, Torvinokka ja merimiespeikko Timppa ovat pitämässä kokousta. Tämän pöydän ääressä peikot voivat aina ratkaista vaikeatkin ongelmansa. Tässä kuvassa näkyy eläviä peikkoja, teini-ikäisiä peikonpuvuissa. Minä olin yksi heistä, samoin monet kavereistani. Me kaikki olimme töissä peikkometsässä elävinä peikkoina. Vedimme puvut päälle ja peikkoilimme koko päivän. Se oli elämääni, todellisuuteni. Äitini kertoi minulle jo ihan nuorena ollessani, että kun käyn koulua ja opiskelen, se selviää mitä haluan tehdä. Ja että ihminen pystyy ja oppii tekemään mitä ikinä hän haluaa. Mutta tultuani aikuiseksi ja tehtyäni tätä peikkotyötä koko elämäni, se on ainoa asia, mitä todella haluan tehdä. Liikeyritys oli tuottava ja maksoi paljon veroja, ja kaikki työntekijämme maksuivat veroja, ja tietysti se hyödytti pientä paikkakuntaa monella tavalla. Mutta sitten veropeikko kävi meidänkin kimppuumme. Silloin käytössä oleva harkintaverotus johti siihen, että firman veroprosentti nousi 110%. Tilanne oli siis mahdoton ja firma pakotettiin sulkemaan ovet. Kaikki nämä ihmiset menettivät työpaikkansa ja se oli melko ankeaa. Mutta me emme antaneet periksi, vaan aloitimme uudestaan. Johannes ja äitini ja minä. Ihan taas keittiön pöydän ääressä tehtiin peikkoja. Ihmiset halusivat vielä peikkoja paljon, joten me jatkoimme niiden tekemistä. Peikkojen kysyntä ei koskaan ollut mennyt alaspäin,
mutta tietysti nyt tässä vaiheessa toimintamme oli taas pientä. Sitten veropeikko ja harkintaverotus iski jälleen. Ensimmäisen vuoden verot olivat noin 3 kertaa suuremmat kuin koko liikevaihtomme. Silloin päätimme lähteä Suomesta. Peikotkin tykkäävät olla täällä. Tämä on suuri unelmamme. Jo nyt monen vuosikymmenen ajan haluaisimme rakentaa uuden peikkometsän, peikkopuiston. No, $20 miljoonaa ja 10 hehtaaria ja kyllä päästään alkuun. Esimerkiksi tässä on runoilijapeikko Torvinokan torni. Melko upea torni tai linna. Tässä on hänen iso tuolinsa, hän mielellään istuu siinä ja ajattelee isoja asioita. Ja tässä näkyy hänen mielisanansa, ajattele. Hän sanoi, että se on paras neuvo, minkä hän ikinä sai, ja varmaan antaa saman neuvon, kun häneltä kysyy neuvoa. Täällä voit tervehtiä Simasuuta ja tutustua hänen työpojansa. Voit jopa istua hänen hienossa Rolls-Royce-autossa. Se oli rakennettu superpuusta, siinä oli valkoreunaiset renkaat, pehmeät sametti-istuimet, ja voit arvata, kuinka ylpeä Simasuu oli saatuaan sen valmiiksi. Hänen hyvä ystävänsä Kanttikalle saapui Kanttiplaneetalta. Ja hänen kulmikas avaruusaluksensa on näytteillä täällä. Sanoisimmeko kanttiteknologiaa? Emmehän voi rakentaa peikkomaailmaa ilman mutasuota ja vihavuoria. Mutahatut ovat pahantekijöitä. He eivät ole oikein ystävällisiä ollenkaan. Mutta he kyllä suuttuisivat, jos et mene heitä katsomaan myös. Täällä voimme näyttää ihmisille, kuinka inhottava paikka mutasua oikein on. Ja jos käyt mutakuppilassa, saat selville, mitä mutahatut mieluiten syövät. Onko se mutaa vai ehkä suklaakakkua? Lapsethan aina hakevat roolimalleja, ja tietenkin jotkut hahmot vetävät puolensa enemmän kuin toiset. Ja sitten ehkä lapset alkavat ajatella vähän tähän suuntaan, että jos olisin Torvinokka, niin mitä hän tekisin? Miten hoitaisin tämän tilanteen? Ja näin juuri toivoisimme heidän toimivan, sillä peikkojen tapa hoitaa asioita on löytää rakentava ja positiivinen ratkaisu, siis päästä pois hankalasta tilanteesta. Mielestäni tämä on sellainen asia, mitä me kaikki voisimme oppia ja toteuttaa enemmän. Peikkometsässä voi nähdä, kuinka peikkofilosofia toimii käytännössä. Peikoilla on oma peikkofilosofia. Ja se on yksinkertaisesti sitä, että tullaan toimeen keskenämme, pidetään huolta ja otetaan vastuu omista asioista. Ja autetaan kavereita, jos ne tarvitsevat apua. Ja peikot haluavat saada ihmiset hymyilemään ja hyvälle tuulelle. Ja niin tein hyvän peikon. Se tahtoo olla aina iloinen ja tehdä muutkin iloisiksi. Peikot ajattelevat, että jos he voivat ilmestyä muistuttamaan ihmisiä, ehkä vähän hiukan hiljentämään tahtia, rentoutumaan, nauramaan vähän, löytämään elämästä hassuja asioita eikä vaan kenkkuja asioita, no se olisi hyvä alku. Eihän se ole mikään helppo tehtävä, mutta ja peikot tekevät parhaansa levittääkseen peikkotaikaa kaikkialle. Ja aina kun ripottelet sitä, saat itsekin lisää. Se on vähän niin kuin hymyileminen. Ihmiseltä ei koskaan lopu hymyt, samalla tavalla ei koskaan peikkotaika lopu. Haluatko vähän tässä? Muistatteko vesivehmanien kapojat vielä? Harvoin niin lystiä niin kuin oli siellä. Lämmin oli kesäilta mieli korkealla, kun jenkan tahti soi vesivehmaalla.